Tosi hyvin on mennyt valmistautuminen. Aika menee kyllä tosi äkkiä, kisat tulee vauhdilla. Mutta hyvin on mennyt ja on pysytty ehinä. Saanut reenata ihan tosissaan. Et nyt enää viimeiset viilailut sitten vaan kuntoon EM-kisoihin. Joo, no hyvin se on mullakin mennyt. Kiireistä tässä on ollut taas 3 viikkoa. Taas tulee kisat. Viking Cup oli Ruotsissa. Oliko se viime viikonloppuna? Joo. No, miten siellä Juli meni? Siellä oli tosi hyvä reissu, tosi hyvät kilpailut. Ja siellä tuli liikesarjassa tuli kultaa ja ottelusta sitten pronssia. Ihan hyvin meni kilpailut. Mitäs ulkomaan kisareissu yleensä? Mikä se ohjelma siellä on? Joka Jari aloittaa? No, siinähän on se matka aina ensimmäisenä. Sinne mennään paikan päälle ja mennään hotellille ja siinä ainakin meikäläisillä aina painonvedot menossa, niin Paljonko Jarilla pitää pudottaa? se on semmoinen 10% painosta. 6 kiloa suurin piirtein on se painonvetovaihe sitten. Kun tää on kotona nämä kilpailut, niin helpottaahan se sitä matkustusta totta kai. Et se ei ole niin iso operaatio aina siirtyminen sinne muualle, että se riittää se päivän matkustus jopa tällä kertaa. Ei siellä kisareissulla hirveästi yleensä muuta näy kuin sitä kisahallia ja hotellin matka kisahallille. Niin. Se on se, mitä siellä kerkee yleensä katsella. Mutta no viimeistely nyt aika paljon tehdään lajia ja sitten esimerkiksi voimaharjoittelun puolelta niin siirrytään enemmän semmoiseen räjähtävään harjoitteluun. Vähän sarjapituudet lyhenee paljon enemmän, haetaan se tehoa ja irtiottokykyä. Peruskuntokaudella niin ehkä tekee sitten määrällisesti oikeasti enemmän mitä nyt valmistuvalla tai kilpailukaudella. Joo, enemmän oheisharjoittelua tekee sitten. Niin. Santasportilla Lapin urheiluopistolla. Täällä me treenataan yleensä 3-5 kertaa viikossa suurin piirtein, tulee itsellä käytyä. Mitäs kaikkia harjoittelupaikkoja täällä Santasportilla on? Täällä on aika hyvin monipuolisesti käytössä sillä tavalla, että juoksurata totta kai, painonnosto, päädyttelinen voimistelu, tatamia päästään käyttämään aamureeniä aikaan ja uimahallin mahdollisuudet löytyy kanssa sitten, että päästä huoltavaa reeniä tekemään sinne sitten. No 2010 minä ensimmäistä kertaa olin joukkueen jäsenenä. Siinä muutama välikausi on, mutta 6 vuotta semmoista enemmän tosissaan kilpailua on meikäläisillä nyt takana. Ollut muutama loukkaantuminen meikäläisillä 3 kertaa, kun mä oon kirurgin pöydällä käynyt. Että siinä on ne pääsyt, miksi ja on ne kausi silloin tällä välistä. 3 vuotta sitten leikattiin selästä välilevyn pullistuma. 2 vuotta sitten polovesta rusto- ja kiirkkovamma. Ja vanhin vamma on tuossa jalassa. Siellä näkyy tämmönen pieni muisto. Veren purkama tuli jalkaan, sinne tuli aika kova osuma mulla ottelureenessä. Ja sinne sitten tuli veren purkama jalkaan ja seuraavana päivänä Oussissa käytiin luteamassa, että sinne kertyy painetta, verta valluu ja piti lihaskalvot avata. Ja viikon kun mä sitten olin siellä jalka auki sairaalassa, saatiin turvotus laskemaan ja tikattua kiinni. Ja tuommoinen rannalla hyvä muisto. Kyllä se välillä kävi mielessä, mutta no, ei ole tapana luovuttaa kovin helposti. MM-hopeahan tuossa tuli vuosi jalkaleikkauksen jälkeen, että hyvä, että en lopettanut kesken. On se aika iso ero, siitä, mitä teki värilön aikaa. Silloin lähinnä tuli käytyä reeneissä huvikseen ja se ei ollut ehkä niin määrätietoista se harjoittelu. Nyt siinä on joku punainen lanka ehkä siinä harjoittelussa. Silloinhan se oli vähän sellaista puuhastelua, että teki vähän milloin mitäkin, ei sinänsä oikein tiennyt, että mihin on sillä lailla menossa. Ja saat tulla reenit, että sä et tiedä mitä siellä on. Nykyisin ei oikeastaan. Sä suunnittelet etukäteen sen reenin ja no, koko reeniviikon tietenkin ja reeni kauan. Ja sulla on semmoinen selkeä linja siinä. Juulin projekti, missä Jari on osallisena. Joo. Kertoisiko Juuli siitä? Koehenkilönä. Mulla on koulusta valmistuminen, tarkoitus nyt tänä keväänä valmistua ja opinnäytetyön aiheena teen sellaista urheilijaprofiilia taekwondosta ja Jari on mulla siinä koehenkilönä, koska on tällä hetkellä Suomen parhaiten menestynyt miesottelija sopivasti samalla paikkakunnalla. No, minä olen ollut vaan testisubjektina. Minä olen tehnyt mitä käsketään. Tällä viikolla oikeastaan tehty kaikki testit. Käytiin tekemään vähän juoksuhappotestiä matolla ja sitten vähän räjähtävää ponnistusvoimatestiä, spurttitestiä, ketteryyttä, liikkuvuutta. Että ihan siis
mielenkiintoista ollut saanut itselle vähän dataa siitä omasta suorituskyvystä, niin hyödyllistä siinäkin mielessä ehdottomasti. Se on toivottavasti Järjelle hyödyllinen sitten vähän valmennuksen suunnitteluun ja ohjelmointiin, saa vähän työkalua siihen. No Vaarangista mä oon tykännyt jostakin syystä aina. Ja sitten Tsuche, ehdoton suosikki, ja sitten Choi on näistä uusista. Semmoinen, mistä mä tykännyt tosi paljon. Tsuche on aina ollut semmoinen mielenkiintoinen, koska se on fyysisesti haastava ja jollakin tavalla se on semmoinen tosi ylväs liikesarja. Tykkään siitä tosi paljon. No, mikä ottelussa parasta, niin se on ehkä se, kun saa sen oikean flown päälle, että tuntuu, että kaikki onnistuu. Sä jaksasit tehdä sitä koko päivän. Sä oot hirveän nopeilla tulella. Tuntuu, että no, tulee se oikea flow siihen päälle, niin sitä parempaa fiilistä ei olekaan. Kyllä mä sanoisin sen viime kevään MM-hopean, kun pääsin kipuamaan sinne finaalin jälkeen, vaikka häviskin finaalin sitten pisteerolla. Silti se fiilis sen jälkeen oli jotakin aivan. Kyllä mä sen laittaisin niinku ykkösenä kisafiiliksistä. Ehkä kuitenkin nousee toi Uuden-Seelannin MM-kisat. Ne oli ensimmäiset arvokisat, mihin ikinä lähtiin. Ja ne oli jotenkin tosi huikea reissunakin. Jännittävä tapahtuma, oli vielä silloin niin nuori ja muuta. Niin se on jäänyt tosi positiivisena mieleen. Hyvänä muistona. Ja sitten toi viime syksyn Skotlannin kisoissa, se liikesarja hopea, mitä sieltä tuli. Ja sitten tyttöjen kanssa toi joukkue Spessu Bronssi, niin se oli jotenkin, päästiin siitä karsimaan sitten ja karsinnassa saatiin se mitali, niin se tuntui tosi hyvältä silloin. Joskus kuulen tällaisen Järjestä sanottavan, että lumen läpi juokseva elefantti. Ei ehkä tuohon Jarin fyysisen habitukseen passaa, mutta toisaalta Jari on niin kuin joku muurahainen, koska se on kokonsa nähden älyttömän vahva ja niin älyttömän ahkera näkemään töitä treeniä. Jänis. Olisi Jänis. Julilla hyvä pomppu ja se on aika nopea ja ketterä, niin kyllä se on semmoinen jänismäinen olento. Mahtavaa.